Good thing you're here. I was about to leave without you. Now, I don't think I'm feeling the bat today. This is always the hardest part for me, you know? Balancing stopping power with personal enjoyment. Ooh, yeah, I'm feeling this. It ain't gonna be easy clearing all those VKs out of the station, so I told my crew to meet us there. Let's ride. Let's ride. Oho, täällä on tällainen. Tää on uniikki varmaan tolla, että tossa on toi väritys kylissä. This time, the bitch is gonna deal what's coming to her. Best laid plans. You listen to Julius talk about the guy, he makes it sound like he's built like a fucking APC. Well, I'm looking forward to taking him apart. I got a good feeling about this. I think it'll be a nice bonding experience. Vähän täytyy itseltä pistää hiljaisen. Onneksi mulla on täällä. Panokset alkaa loppu. You think I can't fuck you? Time to start running. I take care. I'm enjoying killing your punk ass. We gotta put this. I need some help. Vittu, se heitti itteensä päin ton. Oliko toi helvetin hyvin? Läheltä, mutta... Mutta toi lataaminen kestää ihan vitusti. Noni. How about you drop the gun, honey? If I were you, I'd listen to the lady. Well, of course you would, you being her bitch. Watch your fucking mouth. Hey, no reason to be hostile. You packing anything else? Just some rubbers. I was hoping I could get some of William's sloppy seconds. Guess I hit a nerve. Do yourself a favor. Stay down and shut the fuck up. You Third Street motherfuckers think you so smart. Well, check this out. We ain't impressed. Hell, the only reason you got as far as you did was because King let you. We led you right to where we wanted you, and now the police gonna finish your ass for good, just the way we planned. Well, that explains how your bitch lost prawn court. Are you gonna let him talk about me like that? Don't worry, baby. I got this. Yeah, Tanya, shut the fuck up. I thought I told you to be quiet. I got shitty hearing. Now you got a shitty leg. So do you. Go now! Baby, we better call King. Hey, player. One of Johnny's crew got out of there in time and told me we went down. If the cops are working for the Kings, you gotta get up the street fast.
Hurry up and get back to the church. We'll figure out a way to get Johnny back home. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Vittu maailman paras pakoauto. Tässä pelissä on kyllä aggressiiviset poliisit. Ui vittu, eihän mulla enää persettä. Vittuun eestä mä tuun. Oho. Ei saa! Ei, ei, ei! Hän alun menettää. Elan. No. Toi vähän suojelis mua. Vittu se ei. Stop by after I pay a visit to Hughes. I'll see you soon, boss. So what do we do now? We wait. Oh, hold on, dog. That motherfucker's still out there. The fuck you mean we wait? I mean, you're gonna sit your black ass down and wait because I fucking said so. Don't worry about the one that got away. The 5-0 will take care of him. Oh, so while you lounging, Trey Street keeps jacking us. That's great. That's fucking brilliant. Slow up, little nigga. Come on, King. This is some bullshit. Let me get a crew together. I could roll into the row and drop all them bitches. I'm telling you. No. But Mr. King. I said no. Don't make me say it a third time. Warren, my man, you got the music scene locked down. I need you to bring in the cheddar, not get shot because you think you got something to prove. I can do this. Maybe, but we ain't gonna find out. We got the cops busting up 3rd Street for us, and we got Julius' lieutenant tied up in Anthony's condo. Everything's going our way right now, so just chill. Your time gonna come on. It just ain't happening now. Understood? Yeah, we straight. Nyt mä haluan asekauppaa. Panokset aivan loppu. Sitten tota. Oho, pikkasen halvalla sai. Eikö se taisi olla viimeinen setti? No kyllä taas häviää panokset ihan jäätävään tahtiin. Ihan jäätävää tahtiin. Eikö seuraava? You think it'll work? It has to. Sit down, son. We got a way to rescue Johnny. The shit Johnny said about Warren and Tanya really got to Tony. Now the only time she's allowed out of his sight is when she's checking on the rebuilding of the recording studio. Every day that bitch gets driven to the construction site in a limo. Then sneaks off to get a freak on with Warren before she goes back home to Tony. While she's busy sucking cock, you deal with the chauffeur and take his place. When she's done wiping her mouth, she'll have you drive her back.
Once you're at Tony's, it's all up to you. Please bring Johnny back. Just don't tell him I was worried. No niin, let's go. Nyt mä tarvii auton vaan. Otetaan toi poliisiauto taas. Mä mietin, että välittääkö noi poliisit tässä pelissä siitä, että mä ajan täällä. Siitä ne välittää, että jos mä pöllin tän, mutta... Tästä taas muuten meneeks nää tiesivut? Ei mene tiesivut. No poliisautot on yllättävän nopeet. Fidelity. Hello, Miss Winters. Is Warren here? He's in the back. Keep the car running. Knowing Warren, I should be back shortly. Joo, tää ei yhtään epäilyttävä. Oi helvetti. Ehkä poliisi muualle. Niin se ei vielä tiedä, että mä oon kuskin. I can't believe Luz is still wearing last season's heels. Last season. Can you believe that? Vittu mikä bitch. King is still blaming me for losing Crown Court. Anthony better have killed Gap by the time I get home. King really should start listening to Warren. Warren and Anthony are both so clueless. This should only take a minute. Ah, sorry, no problem. Stop my friendly fire. I'd like to pick something up for Tony. Watch it! Mennäkö vittu? They can call their own ambulance. Tuun eest. King has to learn to get with the times. Sometimes I just want to say fuck it all and go to Hollywood, you know? No, miks sä tee sille? Ei tarvi sua kytsätä tässä. Tässä on aikakin. No vittu, minähän menen niin kovaa kuin pystyn, mutta... Ei tää hirveästi kulje. I wonder if they gift wrap. Hey, player. You got a problem. Some of the boys screwed in here to plan and decided they were gonna hit Tanya when she was in her limo. Take her back to 707. And I don't want to get hurt. Ah, niin noi on omia. Niitä ei saa tappaa. Hey,
Joo, tässä pelissä ei välttämättä mene hirveän kauaa enää. Tosin mä joudun vielä lisää tehdä aktiviteja, että mä saan tos respektiä, että mä pääsen lisää noita tehtäviä tekemään. Mut mä tos peli alussa käytin hirveästi aikaa siihen, että mä testailin kaikkea ja kokeilin kaikkea ja periaatteessa, no sinänsä mä tein silloin aktiviteetteja. Niin se nosti ton mun aktiviteettimäärän tai ton respektin niin taivaisiin siihen osaks aikaa. Find and kill Green. Vittuu nyt. Mennään sitten M4. Not to be pushy or nothing, but how about you get me out of this fucking chair? About fucking time you got here. Where's Green? That's much better. I heard Green say that he's got some heavy shit in the back. I'll have some of our boys roll on over and bring the hardware back to the crib. Totti. Eli nyt meillä on tää alue. Mikä vittu toi on? Loan office. Seuraavat missionit on tuolla asti. %37 pelattu. Tätä tuskin pystyy virittämään. Mitä helvettiä? Mä en oo nähnyt tätä autoa vielä. Aikamoinen jölli. Mä haluun nähdä mitä tälle voi tehdä. Niin, lähi on tietenkin tuolla asti. En mä tiedä, onko se lähi, mutta sopivin. Tuntuu, että nyt on ruvennut tulemaan näin. Kun on mennyt pelissä eteenpäin, niin on ruvennut tulemaan näitä niin kuin erilaisia ajoneuvoja lisää. Vittu, tähän kulkee.
Miks tää nelipaikkana? Oh. Tää voisi toimia mission autona aika hyvin. Koska täällä pystyy... Tässä on tuo jousitus niin korkea, että... Monesti jos on joku kanttari tai joku, niin nämä autot ei tykkää niistä, jos on yhtään isompi. Ja mä mietin, että... Oho, tästä saa sportti. Muskle. Sportti. Holy shit, näitä on erilaisia. No niin, sporttiin tulee sit tollanen. Mikä vittu toi nyt on? Onks tää nyt sitten sellainen, että tähän saa... Aa, kato, tää on normaalisti tää. Mut sä saat ihan jäätävä toffi renkaat tähän. Jaa. That makes sense. No, käytetään tätä nyt jonkun aikaa. Mä luulen, että oli joku erikoisempi kaveri, mutta tää on näköjään... valmiiksi viritetty, kun tässä pelissä on näitä autoja. Tulee aina välillä niin kuin erilaisilla komboilla. Dex, don't worry, I have a plan. Johnny, your idea of a plan is taking the biggest hammer you can find and smashing whatever's in your way. Well, that sounds like a plan to me. Yeah, a shitty one, as your whack-ass robo-leg clearly proves. Oh, fuck you. Next time you try that cowboy shit, you might not walk away at all. No, seriously. Fuck you. Look, I worked out a plan that will hurt the Kings and put minimum risk on you. How much murdering do I get to do? None. Your plan blows. Hear me out, all right? King's obviously got something going on with the police. I'll figure that shit out. In the meantime, I want you two to go out and cause some havoc. If we can turn the public's eye to the Kings, then the police won't have a choice but to come down on them. Okay, so we go and do some damage. How did the VKs get blamed? Put these on. I'm yellow enough as it is, Dex. Just put the damn shirt on. Fine. Get dressed. We got a little piece to disturb. Miltähän tää mun hahmo näyttää? No voi nyt helvetti! Tää auttaa tosi paljon, mä oon silti vittu vielä lilasempi. Mä oon ihan saatanan lilanen silti. Mitä mun pitää tehdä? Aaaaaa! Sitten me tehdään silleen, että... Ei, no joo, mie. Tosta... Noin, noin. Mikä vittu toi jo? Oo. Oh. You wanna fuck with us? Ah, näköjään autolla päälle ajaminen on sama... Tekee saman verran vahinko. Ohoho, vittu, siis toi on hieno toi kollisionboksi tuo autojen sisällä. Toi oli oma. Shit, and watch where you're going. Oh.
place. Ei kuollut. Noniin. Yeah, I think they'll be feeling that in the morning. Missä kaikki poliisit on? Ah, se oli oma. Mitä vittua? Siis täällä ei ole poliisin poliisi. Okei, toi ampumistekniikka ei toimi. Tarvis niitä pitun poliiseja. Tai sittenhän näin. No niin. Let's go! Nyt täytyy mennä vaan tappaa ihmisiä. Viattomia ihmisiä. Jännä, ettei tosta tullut Tää voi olla, että tosta on tullut huuto. Monesti se on silleen, että jos pahat ihmiset kuolee pelissä, niin ei mitään. Tai poliisi kuolee, tai armeija ihmiset kuolee, niin ei mitään. Mutta sitten kun se on... Sitten kun se on viattomat ihmiset, niin kuin siviilit. Ai hyvä järjetön huut. Mun mielestä se on ihan sama, mikä se on. Niin, se pitäisi olla yhtä paha asia, jos on. Kyllä se on silleen, että jokaisen... Jokaisen pelaajan täytyy itse ymmärtää se, että tää on vaan peli. Mielenkiintoinen missio. Helvetti. On kyllä mielenkiintoinen ajoneuvo. Kolme tähteä. Grindi! Meneekö mä taas jälki... Joo, vähän on jäljessä, mutta... Korjaan sen kohta. Onks se? On se vähän jäljessä. Vittu, toi audiojuttu on kyllä perseestä. Olis kiva löytää siihen joku korjaus.
täytyy... Joo, sehän hyppäs just sopivan verran. No voi vit! No niin, hyvä! Jaahas, bulldozer. Niin täältä ne bulldozerit tuli silloin aikaisemminkin. 4 tähteä jo! Vittu mikä kaos, saatana. Mä sen voi jättää tohon. Let's go! Siis mulla on äänet pistetty matale. Näköjään jo. Jostain syystä se on... No niin. Mettäkö poliisit? Voi vittu! No niin. Sano, että toi pitää. Noni. Good shit. Don't worry about it. Look, if it was one of mine, I'll take care of it. But I'm telling you, I don't care what colors they was wearing. It was that crew from Saints Row I was telling you about. No, I'm not making any excuse. I will. Tell your wife I said hello. Goodbye, Alderman. Great. Now we got your crack-ass friends tripping. Like I said, fucking with City Hall is a waste of time. Wrong. Working with them is what gives us power. Yo, fuck that. This is what gives us power. Now get the fuck out of my office.